Any ideas how I get it out of there? No fucking way Titanic started playing! Maine kauas kantautui, sen esä ihmismieli antautui. Ja minä olin Titanic, jättiläinen Titanic. Where's my beer? Where's my beer? Oisin tässä ainutkertainen Titanic. Täysi vauhti päällä, ei vähempää. Ja itse suunnan määräsin. It's alive! It's alive! What the fuck did I do?